Drasmus-yhtyeestä Lauri Ylönen, terve. Terve. Linnanjuhlat lähestyy. Meitä kaikkia kiinnostaa. Mitä sä meinaat pistää päälle? Miehillähän se on aika helppoa. Ainakin jos haluaa tehdä siitä itselleen helppoa. Eli joku hieno puku. Mä ostin tuolta Singaporesta yhden aika mageen semmoisen tosi slimmin. Mutta ehkä siinä voi jotain pientä ylläriäkin kehkeytyä. Kyllä mä viimeksikin sain noottia, kun mulla oli aurinkolasit ja sitten mulla oli avekkina mun kaveri Siiri. Sitten joka vuosi siitä joku, että niin kuin Lauri vuonna 2004 jotain kämmäsi. Ehkä jotain vähän asiallisempaa tänään. Nyt toista kertaa Linnaa, minkälaiset muistot siitä eka kerrasta jäi, paitsi nämä skandaalit, joilla spekuloitiin jälkikäteen? Siellä oli humalaisia politiikkoja, se oli hauskaa. Sitten ne oli niin rock, tuli taputtelemaan selkään. Ihan hyvä fiilis siellä oli, että siellä aika nopeasti semmoiset tavallaan vähän samanhenkiset tyypit, ainakin niin kuin musatyypit löysi toisensa. Ja vähän siellä on niin kuin semmoinen snadi ahdinko, ainakin kun mä yritin koko ajan välttää kaikki kameroita, niin sitten teki, sä oot niin kuin koko ajan esillä tavalla, että sitten ei silleen pääse mihinkään. Ja sitten siellä oli semmoinen jatsibaari siellä yhdessä kulmassa, niin siellä oli vähän semmoinen isempi fiilis. Muistan siellä. Otettiin vähän kuppia sitten. Ja samalla asenteella mennään tänäkin vuonna. Joo, samalla asenteella. Kiinnostavaa kuulla, että ketä muita siellä on. Mä en oo tsekannut. Eikö aina tässä lähipäivinä vielä selviä? Linnan juhlissa kysytään vieraalta aina, että mitä itsenäisyys sulle merkitsee. Sä oot yksi kansainvälisistä rocktähdistä täällä Suomessa. Mitä suomalaisuus sulle merkitsee? Nyt saat treenata tätä kysymystä jo ennakkoon. Aina isot kysymykset. No hyvin yksinkertainen vastaus on, että aina tosi ihana palata tänne. Tää on niin kuin vapaa maa. Korostui tuossa paljon viime reissulla, niin kun olin Singaporessa, joka on helvetin hieno maa, on niin kuin kultaa ja loistoa ja puhdasta ja järjestystä ja ei aseita eikä huumeita, mutta sitten ei ole niin kuin sananvapautta, mikä on ihan skitso. Siitä lähtien niin kuin Suomi on niin kuin kova maa. Täällä on tosi, juttelin yhden taksikuskin kanssa, niin se oikein piti mulle ylistyspuhetta Suomesta ja niin kuin Pohjolan maista, että täällä on niin kuin vapaata.